Siellähän mulla on ne jikejä. Erilaisia jikejä. Lähettää. Käydään tässä pikkusen jikeillä koettamassa tuolta. Vähän matkan päässä tuossa, niin tuossa mennään eteenpäin. Niin, ja semmonen silta, niin sen alta. Siitä ne on sanonut, että vois niinku kuhia tulla. Tuolla sen keltainen kiinni. Kävin jikittämässä siinä ja näin, niin se kalastuspakki pitää hommata vielä. Kohan kerkii ja tuossa vittu kun piti hävitellä sillä noita kalastusvehkeitä pois, niin vaikka niitä ollut ennen kaikki, mutta no, eikö siinä ostelilla uusi. Tuota. Pakasititen tuossa, niin tänne olisin käynyt tuosta kioskit, kun tuosta kaapalta, kyläkaapalta, niin ostamassa kalastusluvat, niin sanoi se mies siinä, että ei tarvitse kalastuslupia, paikalliset. Eli ketkä asuu paikalliset tiellä, niin tähän jokkeen, eikä tuohon sitten siihen järveen, missä minä kävin pilkilläkin, niin ei tarvitse minkään valtakunnan lupia. Yhtä vappo, eli yhdellä vapaalla uistelua, niin ei tarvitse mitään lupia. Ja katiska taas oppitte kanssa, ei tarvi siihen, kunhan on merkannut, että kenenkä se on. Perkkoihin ja tuommoisiin tarvii sitten, mutta ei tosiaan tarvii minkälaisia muita lupia. Se on ihan hyvä. Ne ei ole varmaan muutenkaan maksa kuin silloin, kun minäkin niitä lohia. Lohia kalastelin, niin se on 25 euroa vuosi. Niin että ne muutenkaan olisi varmaan kalliit ollut. Joo, sinne sai 5-vuotias tämmösen ahven. Pinnos puunikos se on tuo uisti. Siitä lähti joesta tuosta rannasta. Semmonen ahven. Komia on ahven. Talatet tähän kasvamaan. Kun yksittäinen on kerta. Sinne se lähti. No niin, siinä on ensimmäinen. Pien virppu. Tai jikki otti. Minä näytän kohta, miten minä saan tämän tuossa rannassa. Pitää pian sitten pois tämän. Ihan uskomatonta ihmiset. Mitenkä se tämä haaki tuli mulle? Minäpäs näytän teille, kun minä menen nyt. Piti tuo jiki vaihto. Samanlainen on nyt tuommoinen vihreä, musta. Se vittu imas pyrstö poikki tuosta. Niin, minä tässä nyt oli. Heitteli. 2 kertaa mä snapaat. Mulla oli tuommoinen vinnospuunin tapainen. Tuo vihreä. Niin, tässä 2 kertaa mä snapaata, niin minä sitten tuon jikivahan, niin nää uutin tässä. Näin. Niin vittu tuohon iski se haaki. Se oli tässä kytiksessä jossa, niin tässä vaan uittelin nää. Että miten ensin rupesin niinku koettamaan, miten se uipi. Iski se haaki kiinni tuohon. Koetettapa nyt vielä, että vieläkö tästä jostain haaki tulis kato. Joo, siitä tuli seuraava nyt. Tein tuommoisen kumiviritelmän, niin laitan 3 harakoukku. Tuollainen pitkä. Minä näytän kohta tarkemmin, kun minä tämän kaverin piästä menemmän. Tämmösen kummi. Työnsin toisesta niin tämmöstä samaa lapasalaista, semmoinen niistä mitään ne on ne rapala. Plää. Niin. Niistä työnnin ja tuohon 3 harakoukku. En heittänyt monttoa heittoa tässä, niin tähän iski. Ihan tuota rantoa pitkin. Nakkeli. Joo, nyt on saatu. Oppa hiljaa nyt. Nyt on saatu kalastuskaas alakku ja siinähän mulla nyt on vaikka minkä näköistä. Näitä on vaikka minkä näköistä. Tuo on se vihreä, mihinkä on aika paljon tärppejä ottaa. Kiitos. Semmosia. Nämä on kansan mihinkä otti tärppejä.
Tuommoisia. Minä olen nyt tällä kännykällä digikamerasta loppuakku, mutta kyllä se huuttaa sitä Aktion kamerata GoPro tätä vastaamatta, että sua printtaa sen kiinni sitten, niin sua nuo itse kalastustilanteet sitten talteen. Nostot sun muut. Joo, joo, mun tuossa kuvailen aika paljon saatana tulla kännykällä tänne, kun loppu tuossa akku. Tuossahan minä olin rannassa vaan kalassa. Kävin minä tulla eilen veneellä, mutta oli sielläkin jotain tärppiä, mutta en niistä nyt sen enempää läsytetä. Siinä on haavikki nyt. Haavi on siinä ja vehketä on nyt ja siitä sitä päästetään kalastelemaan ja no vittua, kun minä tämänkin on. Minä nyt aakasin sen, kun siinä kuussa, että aakasin vittu ja aakasin saata. Ei sinne mitään. Se kamera, kun vielä sua, se action kamera, rintata piehän. Sitten suohan kaikki tilanteet ja noin, niin nahle tuolta ja näin pois päin. Tää ei tässä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnille.